Terve! Mun nimeni on Mikko Tiira ja mun tarkoituksena on nyt kertoa teille lähemmin siitä, kuinka me Valmennustalo Itsensä Yrittäjissä voidaan auttaa teitä teidän oman liiketoiminnan kehittämiseen liittyvissä asioissa. Kaikki me tiedetään, että tänä päivänä kilpailu on kovaa oikeastaan kaikilla toimialoilla. Ja menestyäkseen jokaisen yrityksen tulee jatkuvasti pyrkiä oman toiminnan kehittämiseen. Paikoilleen ei voi jäädä, sillä niin kuin me tiedetään edelleen, kilpailijat tekee jatkuvasti töitä oman kilpailukykynsä parantamiseksi. Eli jo pelkästään nykyisen markkina-aseman säilyttäminen vaatii toiminnan jatkuvaa kehittämistä. Saatikka sitten, jos tavoitteena on kasvaa ja saada suurempi osa jaossa olevasta potista itselleen. Ja silloin kun käytetään ulkopuolista apua, kannattaa muistaa se, että mitä oikeastaan ollaan ostamassa. Eli mehän ei osteta valmennusta, me ei osteta konsultointia, vaan mitä me ostetaan? No me ostetaan tietenkin parempia tuloksia, jotka on taas seurausta mistä? Toiminnan kehittymisestä, eikö vaan? Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että kuinka meidän henkilöstön toiminta niissä arkisissa, jokapäiväisissä tilanteissa muuttuu. Eli niissä tilanteissa, kun harkitaan ulkopuolisen kumppanin käyttämistä, kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että ei osteta ainoastaan kiinnostavalta tuntuvaa valmennuksen sisältöä, vaan erityisesti kiinnitetään huomiota siihen, kuinka prosessi kokonaisuudessaan on rakennettu ja mitenkä varmistetaan, että valmennuksessa käsitellään oikeita asioita ja ennen kaikkea se, että kuinka käsitellyt asiat muuttuu arjen toiminnaksi. Eli yhdessä nämä edellä mainitut asiat tarkoittaa valmennuksen vaikuttavuutta ja tämä on se, joka ratkaisee. Meillä Valmennustalo Itsensä Yrittäjissä prosessi on rakennettu siten, että nämä edellä mainitut kriteerit täyttyy. Eli me aloitamme aina yhteistyön asiakkaan kanssa huolellisella taustatuksella, jotta todellinen tarve ja todellinen tilanne saadaan kartoitettua. Käytännössä tämä tarkoittaa osallistujien henkilökohtaisia haastatteluja. Eli usein tehdään se virhe, että valmennuksen sisältö rakennetaan ainoastaan tilaajan ja johdon näkökulmasta. Kuitenkin tässä kohdassa on vähintäänkin yhtä tärkeää ottaa huomioon osallistujien näkemykset ja odotukset sisällön ja eri asioiden painotusten suhteen. Lisäksi on tärkeää, että valmentaja ymmärtää osallistujien arkea, jolloin valmennustilanteessa asioita voidaan käsitellä niiden tilanteiden kautta, joita osallistujat kohtaavat päivittäin, viikoittain siinä omassa työssään. Näiden haastatteluiden lisäksi yleensä toteutetaan erilaisia mittauksia ja kartoituksia, jotka edelleen lisäävät sitä valmentajan ymmärrystä siitä aidosta ja todellisesta lähtötilanteesta ja tulevaan kehittämiseen liittyvistä haasteista. Ja silloin kun tämä taustatus tehdään huolella, me voimme olla varmoja siitä, että itse valmennustilanteessa käsitellään oikeita asioita. Mutta nyt sen lisäksi, että asiat, joita me käsitellään, ovat oikeita, niin ratkaisevaa itse valmennuksen onnistumisen kannalta on valmentajan kyky luoda luottamuksellinen ilmapiiri, jossa asioita voidaan käsitellä rakentavasti. Hyvä valmentaja ei tarjoa valmiita ratkaisuja, ei tarjoa hienoja teorioita, vaan pyrkii ohjaamaan keskustelua siten, että osallistujat itse oivaltavat ja yhdessä rakentavat konkreettisia toimintamalleja ja työkaluja, joita voidaan käyttää siellä arjessa. Eli tämän tyyppinen toimintatapa lisää osallistujien sitoutumista yhdessä sovittuihin pelisääntöihin ja toimintamalleihin. Mutta nyt edelleen kuitenkaan se, että itse valmennustilanne onnistuu. Tämä ei ole kuitenkaan mittari sille, että kokonainen kehitysprojekti on ollut onnistunut, vaan edelleen mä muistutan siitä, että ratkaisevaa on se, kuinka asiat siirtyy käytäntöön, siihen arkiseen toimintaan ja tekemiseen. Tämän takia onkin tärkeää aktivoida osallistujia vielä sen varsinaisen valmennuksen jälkeenkin. Meidän kohdalla tämä tarkoittaa sitä, että prosessi jatkuukin aina
varsinaisen valmennuksen jälkeen aktiivisella seurannalla. Eli osallistujia ei jätetä yksin, vaan heitä pyritään aktivoimaan ja kannustamaan uusien toimintamallien ja työkalujen käyttöön ottamisessa. Tässä kohtaa asiakasyrityksen johdon ja esimiesten sitouttaminen näiden osallistujien tukemiseen on ratkaisevaa. Tämän lisäksi me käytetään apuna nykytekniikkaa esimerkiksi tämän tyyppisten videolinkkien muodossa, eli jokaisen valmennuksen aktiivisen seurannan jaksoon sisältyy videolinkkejä, joiden kautta asioita voidaan kerrata, ja lisäksi valmentaja pystyy tuomaan syvyyttä ja uusia näkökulmia jo käsiteltyihin asioihin. Riittävän pitkä ja osallistujia kannustava ja aktivoiva seuranta lisää merkittävästi sen valmennuksen vaikuttavuutta ja sen kautta uusien toimintamallien pysyvää jalkautumista koko organisaatioon. Eli yhteenvetona voidaan todeta, että ostaessasi valmennusprosessia huomio kannattaa kiinnittää koko prosessin vaikuttavuuteen ja siihen, kuinka tarjolla oleva valmennusyritys on valmis sitoutumaan tavoiteltaviin tuloksiin. Mun nimeni on Mikko Tiira. Ota rohkeasti yhteyttä ja esitä meille haaste, joka liittyy oman liiketoimintasi kehittämiseen. Kiitos.